Hauskaa vappua kaikille. Toivotaan Heimo ja Heidi ja Turkka. Heimo. No eikö tää on Heimo? Niin. Mutta ollaanko me Heimo? Heimo, niin joo. Onko tää Heimo-blogi? On. Tää on nyt... No internetin ehkä seuraava kova juttu on nyt Heidin ja Turkan videoblogi, koska me halutaan ottaa kantaa kaikkiin yhteiskunnallisiin asioihin ja kaikkiin suuriin virheisiin maailmassa. Mikäs meitä ekana harmitti tänään? No, mua ainakin... Mua Miranda Lambertti ollaan kuunneltu tänään, mutta... Mut se ei kyllä harmita ketään, vaan päinvastoin Turkka on se kyllähän tässä niin ollaan keskusteltu tästä aiheesta. No nyt tällä hetkellä meitä harmittaa se, että Demi.fi-foorumi on tosi huono ja laaduton. Lähdettiin tuomaan parempaa sisältöä internettiin. Tässä sitä teille. Tämä kaveri luuli, että me puhutaan sille, kun me puhutaan teille. Hei, voidaanko ottaa Nikko kuvaa? Joo. Näyttä. Tässä on Nikko. 100 000 katsojaa. Hei, mikä sua harmittaa meidän yhteiskunnassa? Mihin meidän pitäisi puuttua? Missä Haastattelu, joo. Mä kuulen. Mikä sua harmittaa meidän yhteiskunnassa? Tämmöisiä asioita. Mua harmittaa nää työväen biisit on. Niin, no. Se mua harmittaa todella paljon. Kuunneltiin tässä. Pitäisikö meidän ottaa tähän väliin Aleksin mielipide? Aleksi, työväenbiisit. Miksi ne on niin hyviä sun mielestä? Mitä niissä on hyvää? Et sä kuullut niitä? Onko niinku komteatteri? Mikä komteatteri on parempaa kuin Elastisessa? Siellä on ihan mieletön groove, harmoniat, sovitus, kaikki. Huomasit sä, että siinä oli tosi huono äänenlaatu? Joo, mutta kato sillä ei ole väliä, kun se musa on niin hyvä. Mutta on niin jokuhan dikkaa myös Nintendo 8-bittisestä, että eikö siinäkin ole huono äänenlaatu? Jos miettii, että vaikka Nicki Minaj, vitun hyvin tuotettu musa, on ihan paska. No mut ite mä kuuntelen pelkkää laatua, niinku esimerkiksi tää Luke Bryan. Eikö mikä vittu Luke? No ihan joku Luke. Country. Mut miksi joku haluaisi kuunnella semmoista kuraa, mikä on huonosti tuotettu? Se on vähän niinku se, että sä voisit ostaa vaatteet jotain spurkulta. Kulkee rumisvaatteissa, koska... Me voidaan vetää tässä simapippeleitä ja jäädä pohtimaan tätä ensi viikkoon.